Moi kaikki, tässä on Igor in Russia, mä oon Igor. Tänään me ollaan erittäin erikoisessa paikassa, uudessa Valamossa, Valamon luostarissa, missä mä vietän mun viikonloppu. Joten kiitos, kun oot messissä. Mä kirkossa ja katsotaan ja sitten katsotaan. Ja sitten ajattelin, että Igor, kyllä mun suoritavaksi varmaan tulee. Ja... Oikea hommi. Hommi. Jos se sitten vaan saa ikäädä kiinni. Ei ollut meidän läppari. Siinä on mahdollista myös kuvata, jos vaan saa. Tänne on kulma saapunut just tänään pässejä. Ja mennään kuvaamaan. Mä sain kuvausluvan. Ja kattokaa, kun täällä savuaa nätisti. Wow, tässä ihmiset grillailee. Täällä on tällainen kappeli. Kappeli, josta kerron lisää vielä. Täällä niitä on. Onks ne nyt rauhoittunut? Ne on rauhoittunut. Tuota. Ne ei oo enää filmaattisia. Onks tässä niinku sun tehtäväksi annettu noi? Joo, tää on mun vastuuta nyt, että mulla on kuuliaisuutena tänä lampaiden hoitaminen tämän kesän ajan. Joo, eikö se ole mielekäs tehtävä, kun on näin kaunit? Joo, kyllä. Ne on mieluisia eläimiä. Tietysti siinä tulee melko paljon sitten loppujen lopuksi vastuita. On se kova tehtävä kuitenkin. Jännittää niiden puolesta, että karkaako ne vai... Mistä ne vois karat? No tänäänkin on karannut jo kaikki. Tuossa oli tuo yksi aita, oli taittunut, niin ne pääsi siitä ali. Ja kun on niin pieniä, niin nehän pääsee täältä ali, jos ne haluaa vaan. Niin. Tyypillisesti ne pysyy yhdessä laumassa tuossa. Vitsi, tossa on hyttysi ihan tosi paljon. Niitä on harveudeja tässä. Miten sä kestät? Mä oon... Tässä on tullut tuolta jonkun verran niitä jo siedettyä. Niin jo, mutta näinhän se on. Kun on ulkona riittävästi, niin sitten niitä on pakko ryhtyä kestämään vaan lopulta. Joo. Hei, ne on tuolla porukkana. Kyllä. Ei. Ai itse. Otetaan mennä kyllä lähelle sinne. Ei. Upeita eläimiä kyllä. Joo, nyt on just pahinta. Ei. Mäkäräisyys. Ei vaan. Saatko sitä rapsuttaa? Joo. Oi. Se voi olla, että sä tarjoat sille maitoa. Mä antaisin sulle maito. Oi. Oi. Oh my god. Mitä tää? Tää on pelkästään alaleuvas hampaita. Tän nimi on Epeli tämä. Ei. Se on Efesos. Efesos, kauniita nimiä. Mäkin näitä nimiä ja numeroita. Osan mä osaan. Wow. Efesos, siinä on. Mikä tän nimi oli tää eka? Epeli. Epeli. Ei. Ei. Privet, sitä ruveta. Tämä rotu tulee niin Kainuusta. Se on Kainuun harma. Niin näitä on todennäköisesti ollut myös Venäjän puolella. Ah jaa. Et sä puhu venäjä siis? Et näillä on taatusti venäjäksi puhuttu. Kenties ymmärtävät venäjää paremmin kuin suomea. Ai. No ei saanut syödä sitä. Meillä kun huomenna on se Jumalan palvelus 9, kestääkö ne onkin 11 saakka. Sitten meillä on lounas, niin sen jälkeen mä tuun kyllä välittömästi tänne. Että... Nää on kaikki pässiä. Ah, okei. Okay. Eli moi pässit. Kaikella rakkaudella. Hei, nyt ne on hereillä. Tuu tänne näin, niin saadaan kuva. Oi vitsi. Upeita eläimiä kyllä.
ja tuo iloa tänne myöskin. Joo, ja kyllä. Aktiviteettia. Kyllä. Nehän on lemmikkejä kyllä kaikille muille, paitsi mulle sitten ne alkaa olla jo vähän enemmän. Niin. Mä haluaisin saada villaa näistä enemmän. Saas nyt nähdä, tuleeko siitä. Mutta tuolla enemmän. Tämähän jatkuu tuonne melkein tielle saakka. Niin. Ne putsaa tämän ranta-alueen. Samalla tavalla kuin tästä on nyt syöty tämä. Tää oli ihan tämmöstä korkeita pusikkoa, kun ne tuli. Samanlaista kuin tuossa. Mut nyt joo. On putsannut sen. Niin, nyt ne on aloittanut hommat. Joo. No niin, käykää hommiin. Hommiin. Siinä on muutama nokko. Ne nokko sitten ne jälkeen tykkää. Mahtavaa. Tää on semmonen sytyttävä karitsa. jos se nyt ei vaan säikäärä, kun... Jaa, hyviä on. Lähtee tuonne. No niin, kato tuonne. No, sai hyvin. Noi! Hei, kiitos sulle. Joo, ei mitään. Hyvää yötä, tai... Nori, hyvää illan jatkoa sulle. Ja näin tutustuttiin Valamon lampaisiin pässeihin. Ja täällä takana siis voi grillata. Grillataan tässä myös sitten kappeli, missä on sitten varmasti jotain jumalapalveluksiakin välillä tai jotain rukouksia. Valamon asukkaat tuli tänne rannalle soittaa kitaraa. Mä en odottanut kyllä, että olisin kuuntelemassa pientä keikkaa, kun mä tänne Valamoa tulin. Priceless. Päivä on kirkas, vain metsässä tulen. Aika on laun ja leikin ja riemun. Siinä sivutetaan se tosiasia. Niin mitä, haluaisitko se joku biitin vai? Mitä? Soita paranoita. Niin. Onko tää kamera vai mikki? Tää on kamera ja mikki. Onko se molempia kameraa? Teppua opiskeli Pietarissa ja tekivät koko tutkinnon siellä. Ja toinen heistä oli naimisissakin venäläisen kanssa. Opiskelee Venäjää vapaa-ajalla ja ruven teologiaa edelleenkin. Kyllä. Jossain vaiheessa rupesit soittaa kannan. Joo. Ehkä. Miksi minä olen täällä? On se, että koulutuksiin tarvitaan laulajia. Joo. Oletko sä itse ortodoksi myös vai onko olen, joo. Käynyt näin ortodoksi, että vähän päälle 2 vuotta on kuulunut kirkkoon. Joo. Ja olin tehnyt, tuli vähän semmoinen kutina asiasta vuonna 2002, kun täällä ekan kertaa olin. Freddy oli täällä Sivarissa. Sanoin, että tuu talkoisin tänne. Et varmaan tykkäät paikasta ja tulin tänne ja tiskattiin täällä sitten sivareiden kanssa tuolla trapesan astioita. Ja tulin tänne sitten pian, palasin uudestaan ja sitten ajattelin, että Igor, kyllä minun ortodoksi varmaan tulee. Ja... No, olihan siinä sitten 18 vuotta, ei 16 vuotta mietintä ollut takana ja päätin, että nyt katekumenin kurssille ja otin paikalliseen oppiin isä Kaleviin yhteyttä ja kerroin aikeestani ja sanoin, että rupea käymään kirkossa, niin katsotaan, niin sitten katsotaan. Oletko sä niin kuin siis täällä, asut sä täällä, oot käynyt samalla? Kirkossa ja käyn täällä, joo, ihan käyn välttä, ihan talkoilemassa täällä näin niin kuin periodaalisesti aina kun ehdin töiltäni. Talkoot voisi luokitella vähän eri luokkiin, että on niin kuin puutarhassa työt ja sitten, tai pihapiirissä, ja sitten nämä keittiöhommat, sitten tuo palvelukeskus, missä on vastaanotto ja kauppa.
Mutta sitten on myös nämä kirkolliset tehtävät, niin kuin laulaminen ja ponamaritehtävät, niihinkin siirtyvät talkoisiin. Monet tuleekin ja se on oikeastaan hyvä, koska siinä pääsee vähän lähemmäs veljestöä, että veljestö on kaikissa palveluksissa mukana, niin ne tulee sitten tutuksi. Silloin kun Tiskissä olin, olinko neljänä vai viitenä kesänä täällä käydessä, niin olin Tiskissä, niin veljestö oli hyvin etäistä porukkaa. Joo, kyllä. Että kirkkoon kun mennään, niin sitten ollaan siinä palvellaan porukalla. Että... Ja sitten poistuu näkkiä sieltä pois. Niin, just hirveellä kierrellä. Että sinne ei kyllä jäädä sillä tavalla niin kuin seurustelemaan. Ei, ja kirkossa, kirkko ja siellä pyritään palveluksi, että se on siinä. Jos mä olin Sivarissa 2015. Ai siitä on niin pitkä aika. Mikaelinkin sitten tuli ekaa kertaa ja heidän kanssa ollaan taas tuttuja ja tässä on jo kaikki törmännyt vähän niin kuin eri kuvioissa. Että... Mm. Ei tässä ole mitään yhtenäistä porukkaa, jotkut tulee jostain, mutta nämä kolme herraa on Joensuusta. Mä en sitä ole aina, joka tuntee kaikki. No niin just. Sillä on selvä tahto. Kyllä ihmisen yhteydessä äidellään ja mietit, että ihmiset kävelisi kyllä näin. Me istuttaisiin enemmän kuin pohjalla. Niin, kyllä. Vuotta treenoilla se jakovasta oli halunnut silloin. Sitten voi niin tehdä summittaa virityksen pionita, kun kuuntelee oktaaveja virittää. Tällainen oli nyt eka päivä. Tulin paikalle, majoituin, kävin iltaan Jumalan palveluksessa. Kuvasin tätä upeat luostarialuetta kokonaisuudessaan ilmasta käsin. Kävin myöskin niin kuin ihan fyysisesti kiertelemässä melkein kaikki. Huomenna sitten lisää. Kiitos kun oot mun messissä ja jatka katsomista seuraavaan jaksoon. Moro! Se on Igor in Russia ja Valamo jaksot. Pysykää messissä!